Morjesta vaan. Tuli melko paljon kommenttia tuosta minun vetovarresta, kun se on niin kiero, että pitäisi se mennä tämmöisellä autotalliprässillä suoremmaksi, niin en tiedä, pitääkö lähteä kokeilemaan. Mutta mä kyllä niin mutkan, että tuossa on aika paha tuo kuoppa. Pitää varmaan tuosta päästä painasemaan. Mutta sitten kun se on tuoltakin lähtenyt vähän niin kuin spiraalille menemään kuin varrasi, niin ja tuossa on tämmöinen laakee kuoppa myös. Ja pitää tuota alapuolelta sitten painasta noin. On toi kyllä aika mutkainen, mutta en tiedä. Lähdetään kokeilemaan. Eihän tuota, jos ei annakaan. Ei se pilallekaan enempää voi mennä. Jos uskaltaa tuolla minun pikkusella prässillä painasta. Parikymmentä tonniahan se mukaan luppailee tämäkin teho ja tuon tyyppikilven mukaan ja tuon painemittarin mukaan. Mutta en ole ikinä uskaltanut painasta vielä hirveästi yli 10 tonnia, kun yleensä tahtoo jotakin tapahtua sitten, kun räsäyttää. Menneekö nämä pultit poikki ja menneekö nuo tapit tuolta poikki, niin eipä sitä tiedä. Mä tuommoiset aluslaput jo tuohon kaivelle, että saadaan jänneväliä kasvatettua nuitten avulla mahdollisimman pitkäksi, kun lähdetään painasemaan. Niin eikä se toki kokeilla. Pannaan se aina vähän niin kuin puoleen väliin, että se voima jakkautuu molemmille tappeille tasaisesti. Tuossa on siis se ensimmäinen patti. Pannaan tallukoita vähän tuohon. Mahdollisimman pitkä jänneväli. Siinäpä se on. Tuossa on nyt se pahin kuoppa, mutta kai se siitä pitää lähteä painasemaan. En tiedä mihin tähän suojaan mennyt, jotakin lähtee irti. Sehän taipuu tuo rauta jo pikkusen. Satanallinen kohta mitään. 7-8 tonnia on nyt. Se on pikkusen jo ojennut tuo rauha. Kyllä se vähän niinku taipuu. Nyt ruppee maalitti rätisemmään. 10 tonnissa on nyt viisari. Ei oo ihan 9 tonnia. Kyllä se vähän taipuu jo siitä suoremmaksi. Vittu kun uskaltais vaan pumpata. Nyt on melkein 10 tonni. Löysätäänpä vähän, katsotaan onko siinä muistiefektiä tuossa rauhassa. Elää mitään, sehän oikeesti. Ihan oikeesti. Pannaanpa pikkusen tänne päin. Elähän mittaa se, kun mukaan oikeas. Nyt on seuraava niin kun kierrokohta tuossa. Seuraava kierrokohta ja annan taas sille se 10 tonni vähintään. Nyt vähän palautu takaisin. Se muisti entisen asennus. Noin. Tuossa on seuraava patti. Katsotaan kohta tuolla pöydällä. Mä oikasin tämän kolmannen patin, tai kokkele oikasta.
spiraalimainen tämä rauta. Tuossa se on nyt lappeellaan pöydän päällä, niin ei edes päivä meinaa paistaa enää läpi, ei voi olla mahdollista. 3 kertaa kun minä vai 4 kertaa kun minä painasin, ihan siis muutaman kerran. Mitä ihme meltorautta se tuo valametti on? Ainakin näissä vanhoissa valametissa näkyy kyllä aika pehmeän näköinen tuo vetovarsi. Siksi kun ne onkin kierroksi menneet niin herkästi. Tuossa on tuo on nyt ihan jees, kun se kääntyy ylöspäin ja tämä kääntyy alaspäin, niin teoriassa tähän voi vaihtaa varren päät. En mä näe kyllä mitään estetä enää siihen, mutta yksi juttu pitää vielä muuten katsoa. Kamera vähän heiluu, kun mä tässä könkkäsin, mutta panopa tämä pystyy. Joo, tämä suunta on kiero. Eli tuolta paistaa päivä tuolta. Pystyykään tuo pystyssä? Tässä tuosta päästä painesemään, mutta nyt on jo aika paljon tavaraa kyllä tuohon pikkuprässiin mennä painelemaan. Uskaltaakohan tuota mennä painesemaan? Jos pannaan se näin, niin tuota, otetaan vaikka tänne tuo kamera. Tämä on tämmönen niinku keinu. Joo, niin on. Elikkä tuossa on nyt se piste, mistä pitää tuon reijän takkaa painasta, jos me enää uskaltaa painasta. Se kyllä lähtee tuota Jupiteriin asti tuosta prässistä, kun siellä säyttää painetta. Pitää kokeilla. Mä käyn yhden kerran kokeillut painesemassa tuosta. Ase on jopa tuohon ja otetaan mahdollisimman pitkä jännepäri. Tässä on hankala, kun on niin pikkuinen tämä kitaani. Ei saa sitä jännän väliä oikein sitten riittävästi. Tuossa on se painosun piste heti tuossa. Heti tuo reijän jälki on tuo musta jälki on tuossa, niin siinä on se painosun. Annapa se nuin tuohon. Mitä ihmettä? Mä rupeen. Hei, tää vääntyy tää prässin runko. Tää meni ihan potkurille koko prässin runko. Anna joku suojatu, että ei lähde ihan. Tuosta 5 tonnia. Tämä on ihan kierro tämä prässi. Pannapa kamera huvikseen siihen. En tiedä näkyykö siitä, että se liikahtaa tuo. Itse kohan toi lähde tuo rauta tuosta. Ei se kyllä niinku tästä sivusta katsottuna kyllä hirveesti oo. Löyhätäänpä tuosta, kimppuuko se ylöspäin. Ei kyllä se tai. Se tuli useamman millin takaisin. Se on jotenkin muistiefekti nyt tuolla raualla, niin se pitäisi lämmittää varmasti pillillä, niin sitten se oikeasti. Kymppi tonnia nyt. Painoa 10,5. Nyt rupeaa maalit sitä. Tuo prässin runko taippuu ihan kauheasti.
Kohta joku pultti antaa periksi, kun oikein painattaa. Mutta kyllä se on niinku taipunut tuo rautatu. Kyllä se on niinku taipunut. Ei oo pahaakaan nyt. Ihan pikkunen on vielä tommonen. Vai menikö jopa pikkusen yli? Tässä on, tämä on ihan nyt suora. Se on kuoppa tuossa rauvassa, niinpä onkin. Elikkä se suoristu, mutta tällä alapuolella on rauvassa vaan tommonen patti. Tuo kun rälläkö on sitten poisattu patiin, niin tämä olisi muuten hyvä. Elikkä tämä puoli on nyt suora. Jos tuosta näkee nyt mitään. Nyt olisi tämä ihan hyvä pöytä suora. Aika hyvä. Ei, niinku, ei heilu oikeastaan mihinkään. Elikkä tästä me painastiin sitä näin, niin se kuoppa meni kiinni. Mutta tässä yläpinnassa on joku tämmönen patti tässä rauhassa. Siinä on tuommoinen terävä. Se voisi olla kula siinä. Olisiko se siinä? Ja tuokin linja pysyy suora. Mä kyllä sanoisin, että se voisi olla jopa siinä tämä rautakerta. Toinen linja on suora. Ja toisella puolella on vaan pikkuinen tuommoinen jännä patti tuossa systeemissä. Kyllä se kuule on hyvä. Joo, minä en sitten ehkä uutta vetoa varten nyt sitten hommaakaan. Kerta tämä oikeasti. Joo, olipa tosi hyviä kommentteja siinä edellisellä filmillä. Kiitos vaan kaikille kommentoijille, jotka sanoivat, että ei muuta kuin prässiin vaan. Siitä ei kuule suoristu. Joo, nyt tuli vähän pitkä video tästä, mutta ei se haittaa. Mahtava homma. Se on moro.